Viime sotien aikana suomalaiset miehet sotivat pitkin itärajaa etelästä pohjoiseen. Kaikki puolustivat isänmaataan. Jollakin oli lisäksi Karjalassa oma koti puolustettavanaan. Näin oli Uuno Sarholla. Valmius sotaan lähtöön oli korkealla. Sotataival vei Sarhon myös Kauhavalle, lentosotakouluun opetustehtäviin. Uuno Sarhon valmius sotaan oli vuonna 1939 hyvä. Tullivirkamiehet ja poliisit suvussa auttoivat isänmaallisen ajattelun kehittymiseen. Valmiutta sotaan lähtöön lisäsi se, että hänellä oli puolustettavanaan ei ainoastaan isänmaa, vaan myös Laatokan Karjalassa Sortavalan lähellä Impilahdella sijaitseva koti. Siellä oli laajat metsäpalstat ja pellot. Lisäksi toiminta suojeluskunnassa ja harrastuksista tärkeimmät metsästys ja kalastus antoivat henkisen ja fyysisen pohjan, kun käsky sotaan lähdöstä tuli. Serkut saattelevat talvisotaan nuorta karjalaispoikaa Impilahdella Sortavalan lähellä kasvanutta Uuno Sarhoa. Kovat pakkasetkaan eivät haitaneet kaukopartiomiehiä, joiden kotiseututuntemus ja eremestaidot olivat jo lapsesta asti totuttaneet metsissä liikkumiseen. Kun talvisota loppui keväällä 1940 ja kun jatkosota vuonna 1941 alkoi, vei se Uuno Sarhon viestintä ja radio-oppia saaneena tykistöjoukkoihin. Natsat, asettakin kauluksissa ja kunniamerkit rintamuksissa kertovat osallistumisesta taisteluihin eri taistelukentillä Karjalan kannaksella. Asemasota vuoden 1941 joulukuun jälkeen lopetti kannaksen ylivyöryneen hyökkäyssotavaiheen. Kun rintamat jäivät paikoilleen, oli sotilailla aikaa muuhunkin kuin sotatöihin. Metsästys ja kalastus antoivat paitsi vaihtelua armeijan ruokiin, myös mahdollisuuden irrottautua henkisesti ankarasta sotimisesta. Radio- ja viestintäjoukoissa palveleminen kesti sodan loppuun 1944 saakka. Karjalaismiehen iloista luonnetta ei sota ollut vienyt, vaikka kasvoista paistoi sodan jättämä väsymys. Rauhan tultua Uuno Sarho pysyi monen muun sotilaan tavoin armeijan palveluksessa. Hän sai siirron Kauhavan lentosotakouluun opetustehtäviin, alanaan viestintä. Sodan jälkeen lentosotakoulun koulutus uudistettiin. Pariisin rauhansopimus saneli suunnan, mihin koulutuksessa jatkossa keskityttiin. Sodassa hankittu aliupseerin arvo nostettiin kaikilla palvelukseen jäävillä sotilasmestariksi.
mies ja hevonen, oli maaseudulla perinteinen kumppanuus. Ja Kauhavalla oli raviurheiluharrastus itsestään selvänä kuulunut maatalousvaltaiselle pitäjälle. Kauhavalla ravit alkoivat heti sodan jälkeen uudella raviradalla. Vapaa-aika kulukin Uno Sarholla pitkälti tovereiden kanssa raveja seuraten. Uuno Sarho jatkoi metsästysharrastustaan myös Kauhavalla. Metsästykselle oli Kauhavalla hyvät mahdollisuudet Kauhavan erämiehet seurassa. Se oli perustettu heti sodan jälkeen. Seura osti metsittyneen torpan metsästysmajaksi. Tämä Frötiläksi nimettyksi tullut paikka veli siitä lähtien myös kauhavalaisia hiihtoharrastajia. Osallistuminen Kauhavan nuorisoseuran toimintaan oli näyttelemistä jo aiemmin harrastaneelle Uuno Sarholle mieluista. Näissä harrastuksissa hän tapasi nuorisoseuralla aktiivisesti toimivan Vieno Nurmen. Vieno Nurmi oli sodan aikana toiminut karjalaisten evakkojen asioita Kauhavalla hoitaen. Uuno Sarho oli myös evakko. Häneltä oli Karilan kannakselle Laatokan pohjoisrannalle jäänyt syntymäkoti laajoine peltoineen ja metsineen. Evakkojen kohtalon kysymys yhdisti näyttelemisharrastuksen ohella nuorta paria. Vuonna 1947 kihlapari on asettunut yhdessä Nurmen pihalle otettavaan potrettiin. Vuonna 1948, vuotta myöhemmin, Kauhavan kirkossa pari vihitään. Vieno Nurmesta tulee Vieno Sarho. Uusi pari muuttaa yhteen Nurmen taloon omaan kotiin. Uuno Sarho jättää armeijan aloittain työt Nurmen autokorjaamossa työnjohtajana.